viikon kohokohta? Viikon kohokohta onkin ehdottomasti se, että kaivon tuota esiin tuo kallio. Se on hyvin tyydyttävää kaivaa puhtaaksi. Ja etenkin siis se sutiminen puhtaaksi, se oli mun viikon kohokohta. Kohta oli, kun mä sain takyn asemointuun paikalle ensimmäisellä kerralla, ettei tarvinnut mitata uudestaan. Sitten toinen oli se, kun mä pääsin kaivamaan ja löysin rautanaulan. Okei, mun viikon kohokohta oli se, että ekana päivänä mä sanoin, että ensimmäisestä metallilöydöstä tuodaan pullaa ja toisena päivänä rautanaulan nojusi ja sitten pitää tuoda pullaa.